Ja tänään haastateltavaksi on tullut monialayrittäjä, säveltäjä, lapsuuden tuttuni Ilmari Mäenpää. Tervetuloa Ilmari. Kiitoksia. Mikä mielestäsi toimii tällä hetkellä Oulussa erittäin hyvin? No Oulu on tämmöinen kaupunki, joka on hirveän kompaktissa koossa ja täältä löytyy oikeastaan kaikki. Ja tietysti täällä on huikea hyvä pyörätieverkosto, luonto lähellä. Ja voi sanoa, että tämä on tämmöinen niin kuin maaseutuasumisen ja luonnon ja urbaanin olemisen hyvä yhdistelmä. Kyllä. Mitä parannettavaa mielestäsi Oulussa on? No, mä lähtisin oikeastaan ihmisistä itsestään. Jokainen ihminen voisi vaikuttaa siihen. Se olisi tämä tämmöinen yli rajat ylittävä yhteisöllisyys. Eli meidän pitäisi olla paljon enemmän tekemisissä, niin kuin Italiassa ollaan esimerkiksi, niin ihan puoluetaustasta, uskonnosta, mistä tahansa taustasta riippumatta toisen kanssa tekemisissä ja tekemässä jotain rakentavaa, uutta ja kaikkia hyödyttävää tekemistä. No, miten näet, että minä sovin tähän yhtälöön? Mikä tekisi minusta hyvän päättäjän? Sä, Pekka, tiedät hyvin, että mä en ole mikään tuulivoima fani, mutta mä tiedän, että sä edistät tuulivoimaa ja mä uskon, että nimenomaan tämä sinun jämäkkä asenne ja älykäs suhtautuminen asioihin niin auttaa siihen, että jos ja kun sitä tuulivoimaa joka tapauksessa rakennetaan, että sinä tuot siihen sen järjen äänen ja se tuntuu hyvältä. Kiitoksia haastattelusta, Ilmari. Kiitos.